Tohtori Ari Lahdenmäki haastattelee kirjailija ja laulaja Otto Grundströmiä Helsingin kirjamessuilla. Joko Otto rupeaa ottamaan päähän tämä jatkuva esiintymisputki, jossa jauhetaan samoja asioita lähes olemattomalle yleisölle? No siihen on toki tottunut koko elämänsä ajan noin niin kuin sieltä teini-ikäisistä eteenpäin, mutta kyllähän se sitä saattoi vähän ajatella, että noin niin kuin musiikista erottua pääsisi eroon tästäkin hommasta, mutta samahan se tuntuu olevan itsensä mainostamista tämänkin. Mutta kun olit muusikko, niin oli paljon enemmän yleisöä, naisia, pikkuhousuja, viinaa. Nyt on vain jotain vanhoja akateemikkoja ja kirjakaupan tätejä. Onko tämä sen arvoista? On. Miksi? Tietysti sen takia teekään. Miksi teet sitä? Omasta halusta. Onko runon kirjoittaminen vaikeaa? No, mun on vaikea verrata sitä, koska mä en ole koskaan mitään oikeaa töitä tehnyt. Niin onko se sitten vaikeaa tai ei, niin se voi olla vaikeaa, jos on kovin vaikea löytää sitä, mitä haluaa, mutta toisena päivänä sopii. Minkälainen flow sulla yleensä on? Mitä se tarkoittaa? Tässä yhteydessä. Sitä, että suoltuuko se, mitä suollat? No, joskus suoltuu tietysti, kun samoja asioita ikään kuin pitkään päässään pyörittelee, toinen ikään kuin tekee sitä valmiiksi noin niin kuin alitajunnan tasolla. Ja joskus voi tulla pitkäkin teksti ihan yhdeltä istumalta, mutta yleensähän se nyt on tietysti semmoista niin kuin pitkän ajan muistiinpanoista hitaasti jalostamista. Kiitoksia. Kerrottakoon vielä katsojille, että Otto Grundströmin runoja julkaistiin ensimmäistä kertaa Suomen johtavassa, vanhimmassa ja parhaassa kulttuurilehdessä, ylipäänsä Suomen vanhimmassa aikakauslehdessä Kulttuurivihkoissa, joka on perustettu 1879. Suomessa ei asunut silloin vielä ketään. Kiitos.